Monilta on saattanut jäädä huomaamatta EU:ssa kaikessa hiljaisuudessa etenevä digipalvelulaki. Se on massiivinen lakipaketti internetissä toimivien palveluiden sääntelemiseksi. Yksi osa tätä lakipakettia on tiukempi kontrolli siihen, mitä sosiaalisessa mediassa saa sanoa. Mikäli tämä laki toteutuu, se tosiasiallisesti kaventaa ihmisten mahdollisuutta vapaaseen keskusteluun. Tosin tämän lain perusteluiksi annetaan demokratian vahvistaminen ja jopa ilmaisuvapauden vahventaminen. Virallisesti tämä digipalvelulaki on osa Euroopan demokratiatoimintasuunnitelmaa. Älkää antako liirumlaarumin hämätä. Kysymys on nimenomaan demokratian keskeisimmän elementin, eli vapaan keskustelun kaventamisesta. Suunnitelma on ovela. Uudessa digipalvelulaissa sosiaalisen median jätit velvoitetaan poistamaan kaikki laiton sisältö sakon uhalla heti kun ne sellaiseen törmäävät. Länsimaissahan on tullut tavaksi, että jokainen on syytön, kunnes toisin todistetaan. Toisin sanoen, laittomuuden voi tietää varmasti vasta siinä vaiheessa, kun tuomarin nuija on puhunut. Toki on olemassa sisältöä, kuten vaikka lapsiporno, joka on ilmiselvästi rikollista, mutta ylivoimaisesti suurin osa kaikista julkaisuista liikkuu niin sanotusti harmaalla alueella. No jos kerran jokainen on syytön, kunnes oikeudessa toisin todistetaan, mistä somejätit voivat tietää, milloin tarkalleen ottaen kysymyksessä on laiton julkaisu? Eivät mistään. Ilman tuomioistuimen päätöstä kysymys voi olla ainoastaan laittomiksi epäillyistä sisällöistä. Ylen uutisjutun mukaan tämä uusi laki velvoittanee someyhtiöt rakentamaan mekanismin, jonka kautta jokainen voi ilmiantaa sisältöä, jonka ajattelee olevan laitonta. Tähän olisi tulossa kenties jonkinlainen hyväksy-hylkää-nappula. Käyttäjistä siis rakennetaan ilmiantajien verkosto. Aiemmin on ollut esillä myös idea niin sanotusta luotettujen tahojen ilmiantojärjestelmästä. Siinä ajatuksena on, että jotkin organisaatiot tai vaikkapa järjestöt olisivat niin sanottuja luotettuja tahoja, jotka sitten ilmiantaisivat sisältöä sosiaalisen median yhtiölle. Sakko laittoman sisällön poistamatta jättämisestä olisi uuden lain mukaan jopa 6% liikevaihdosta. Puhutaan siis kymmenistä, jopa sadoista miljoonista euroista. Eli pelote sosiaalisen median yhtiölle on hirmuinen. Someyhtiö tietenkin itse päättää, mitä lopulta poistaa tai on poistamatta. Mutta jos vaihtoehtoina on poistaa ilmiannettu sisältö heti, tai ottaa riski kymmenien miljoonien euroisen suuruisesta sakosta, kumpaanko uskotte someyhtiön lopulta päätyvän? No yhtiöt tietenkin poistavat kaiken lähestulkoon automaatilla. Lopputulema on se, että valtava määrä laillista sisältöä poistetaan, koska kenelläkään ei ole kannustinta lähteä tarkistuttamaan tuomioistuimessa, mikä todella lopulta on laillista ja laitonta. Ihan oikeassa oikeusvaltiossahan homma menisi niin, että mahdollisesta laittomuuden epäilystä vastaisi ensin poliisi ja sitten syyttäjä syyttäisi, jos aihetta on. Mikäli lopulta oikeudessa todettaisiin syytetty syylliseksi, hän saisi tuomion. Mutta edes siinä vaiheessa mitään ei vielä automaattisesti poistettaisi. Julkaisun poistaminen edellyttää tuomioistuimen erillistä päätöstä. Uuden lain myötä tämä oikeusvaltiolle tyypillinen prosessi kierrosti sivuutetaan siten, että someyhtiöille on kannattavaa poistaa mikä tahansa sisältö, joka luotettujen tahojen tai kansalaisten toimesta ilmi annetaan. Jos tämä digipalvelulaki olisi ollut voimassa syyskuussa vuonna 2020, esimerkiksi Päivi Räsäsen myöhemmin käräjäoikeudessa lailliseksi todettu twiitti olisi kadonnut digitaivaan tuuliin sen siljän tien. Toinen merkittävä kohta tässä digipalvelulaissa liittyy siihen, että someyhtiöt velvoitetaan suorittamaan toimenpiteitä niin sanotun disinformaation poistamiseksi.
Jälleen kerran perustelu on demokratian vahvistaminen. Lopputulos on aivan jotain muuta, mutta demokratian vahvistaminen kuulostaa niin uskomattoman hyvältä, että sitä kannattaa viljellä aina kun vain voi. Filosofia tämän kaiken taustalla on, että jos ihmiset altistuvat väärälle tiedolle, se ikään kuin johtaa demokraattista prosessia vinoon ja kansalaiset tekevät vääriä äänestyspäätöksiä. Vastaavasti jos ihmisten mielipiteet eivät saastuisi propagandalla ja disinformaatiolla, he tekisivät ikään kuin puhtaita ja oikeita päätöksiä. Tällainen päättely on aivan täysimittaista Neuvostoliittoa. Nimittäin demokratian aivan ehdoton edellytys on vapaa keskustelu, eikä sellaisessa ympäristössä ole olemassa mitään disinformaatiota. On ainoastaan argumentteja, joista jotkut ovat parempia, jotkut toiset huonompia. Vapaassa keskustelussa, eli demokratiassa, huonot argumentit kumotaan paremmilla, eikä estetä niitä tulemasta kuulluiksi. Tämä EU:n neuvostoliittolainen käsitys nojaa ajatukseen, että jollakin, millä lie taholla, on hallussaan ikään kuin oikea totuus, pravda. Ja vapaa keskustelu saattaisi infektoida tämän oikean totuuden. Sen takia vapaaseen keskusteluun ei saa päästää mitään muuta kuin pravdaa tukevia väitteitä. Muu on disinformaatiota. Kuitenkin demokratia itsessään on nimenomaan vapaata keskustelua. Siksi demokratioissa on jatkuvasti läsnä valtava määrä keskenään ristiriitaista informaatiota. Ellei halua tuhota koko demokratiaa, ainoa vaihtoehto on hyväksyä se, että mukana on lähes mitä tahansa. Demokratioissa on meneillään jatkuva väittely, jossa parhaaksi katsottu voittaa, kunnes tulee jälleen uudelleen haastetuksi. Tieteessä toimii tämä sama periaate, mutta voittajaa ei valita äänestämällä. Sen sijaan voittajat nojaavat näyttöön, teoreettiseen johdonmukaisuuteen ja muihin tieteen kriteereihin. Vie pois vapaa keskustelu, niin demokratia loppuu. Demokratia loppuu, vaikka vapaan keskustelun tukahduttamista kutsuisi demokratiatoimintasuunnitelmaksi. Thank you.